kaikki. No niin, nyt on 6.9. eli Lahdessa on taidelauantai. Ja mä tulin eilen perjantaina tänne Roosanluo, että mun ei tarvitsisi lähteä ramppaamaan lauantai-aamusta Heinolasta Lahteen. Niin mä nyt jäin tänne vielä toiseksikin yöksi. Meillä on vähän hommaa myöhemminkin. Joo. Ja mulla ei ole täällä kameraa mukaan, koska mä en suunnitellut tekemäni video, niin mä kuvaan kännykällä. Ja no mulla nyt kuitenkin tuli tällainen idea kuvata, koska mulla on asiaa ja päiviteltävää sellaista, bla bla bla, ja Roosa lähti nyt töihin, niin mä ehdin tässä kuvata. Joo. Ekana tosiaan on taidelauantai. Niin pistän tänne johonkin väliin, nyt pistän kuitenkin kuvia sieltä. Mä olin sellaiselta säädellä koulun pihaan semmoisella pisteellä pitämässä pistettä, kun katuliituja. Joo. Mut sitten sinne tuli enkelimuumin peikkoa ja lonkeroita ja karhu ja aurinkoviemärin kannesta taikakirahvi. Kaikkea tollasta. Ja sitten oli maalausta ja missä ne on ne mun... Mä voin näyttää mun valintataideteoksen. Taikarullat. Näin varmasti teppi pois. Ja ehkä mä en näy kaikkea. Tää nyt on esimerkki. Käärmemies. Mä en tiedä miten tää näkyy, koska mä en nyt näe Siis joo, nää on sellasii ehkä korkeintaan 50 sekuntia käytetty tähän piirtämiseen. Vittu. Ja tämä ja ilman luonnoksia vahaliiduilla, tai siis vahavereillä, kun tietää vahaverit, ala-asteen traumat. Joo. No ja tossa on kultakaloja. Ja siinä se, kiitos. Ja joo. Siis siitä taidelauantaista mulla oli vähän huono päivä. Ainoa, että me saatiin ilmaista jaffaa ja leipää ja pullaa sieltä evääksi. Joo, seuraava aiheeseen. Mulla kun on se hirveän kokoinen kenkäkokoelma, niin mä meinasin käydä itkemään, kun nää on mennyt rikki. Tää pari on pahemmin rikki. Tässä on näin paksu tää pohja. Tää kohta, kun tästä taipuu, kun niinku kävelee, niin tää siinä päkien kohdalla, kun varpaita liikuttaa näin, niin tää liikkuu mukana. Se on ihan auki. Nää pitäis viedä suutarille. Mun pitäis kävellä näis vielä pari päivää. Niin, et niinku pääsen kotio. Niin. Joo. Torilla oli kirpputoreja, niin siellä oli sellaisia kenkiä. Joo. Siis siellä oli kenkiä. Siellä oli sellaiset yhdet tosi kivat saappaat, kun mä sehän on, niin sopii kosseihin. Ja ne olisi ollut kivat arkikäytössäkin ja niin päin pois. Mutta mulla ei ollut rahaa mukana. Niin mä en sen ostettu niitä sellaisia tähän asti. Nahkaset, tekonahkaa, mustat saappaat ja kiilakorku. Ne oli tosi, siis se oli ihan tasainen se pohja. Tosi isot kengät. Ei mulla ole rahaa. Ärsyttävä. Mä varmaan ostan niin. Joo. Sitten palataan ajasta taaksepäin eiliseen. Kun mä tulin tänne koulusta, niin me alettiin tekemään meidän kosseja ensi viikon Dragoniin. Ja tähän tää Homestuck Alert. Elikäs, mitä
Mulla on Eridan perukki tässä. Tein tän, muokkasin eilen. Tää näkyy tosi huonosti tässä. Mulla on Instagramissa siitä parempi kuva. Miksi nyt saman tien vetäis tätä päähän? Tämmönen. Taas en tiedä miten tää näkyy, mutta tämmönen. Tän raidan, mihin suuntaan tänne? Tänne. Tän raidan mä tein semmosesta sinisestä, kirkkaan sinisestä hiuslisäkkeestä, sellaisesta nauhasta. Katkaisin puoliksi tämän tästä nyt kaksin kerran ja tussilla vesi. Joo. Joo. Tähän mä oon suhteellisen tyytyväinen, koska mä en ottanut edes näin hyvää lopputulosta. Sitten otetaan toi tohon. Ja meillä on tässä tota kasa sarvia. Tässä on mun sarvet. Se, näin pitää vielä hioa ja maalata, niin... Näin. Sitten mä vaan varmaan istun tässä sängyllä, katon Supernaturalia ja odotan, että Roosa tulee töistä. Joten tässä tämä. Nyt mä vaan käyn lyhömään ja odotan vaikka pizzaa. Mä tahtoisin niin kovasti pizzaa. Se on sitten moro ja ensi video. Waiting for the sunrise, waiting for the day, waiting for a sign that I